saatana! Entä meni? Ei niinku hoi! Ui saatana! Jätkä vittu meni päälle! Voi vittu kun mulkunäköinen jätkä! Onneksi olkoon! Kohta jatkuu. Voi vittu, sinne meni saatana pulkka! Onneksi olkoon! Onneksi olkoon! Tulit tänne ylös sen pulkan kanssa, saatana! Ei kukaan hakee mun pulkan, saa 20 senttiä. Ei tarvi. Turpas kiinni! Kuka? Sinä. Kuka? Sinä! Ai vittu. Se on mun. Hänen pulkka sitten! Hoikki se pulkka. Sen pulkka. Hoikki haisee mun pulkka. Turpakee! Hyrs! Tää kaikki menee nauhalle! Vittu, turpa kiinni. Ei vittu, kun mulkunäköinen jätkä. Mie tuun apuun! Voi vittu! Nopee nytte! Puhelimesta tilaa! Vittu läskee! Ei saatana! Hakekaa vaan se mun pulkka.